Ensimmäinen historian porras. Ja toisaalta tällä hetkellä me olemme täällä korkeuksissa vesitornin näkötasanteella. Ja tämä rakennus myöskin on herra arkkitehti Kalevi Väyrysen suunnittelema. Ja tämä rakennus täyttää tänä vuonna 60 vuotta. Sille myös pienet aplodit, eikö vaan? 40-50-luvulla kärsittiin suunnattoman suuressa asuntopulasta, mistä johtuen tuli suorastaan suuri rakennusbuumi. Ja tämä vesitorni rakennettiin silloin 54. Ja tässä rakennuksessahan on. Ei suinkaan vain ainoastaan tämä vesitorni, vaan täällä asutaan myöskin. 11 kerroksessa on asunto, jossa asuu ihmisiä. Sen lisäksi, silloin kun tämä on rakennettu, niin tuolla ensimmäisessä kahdessa kerroksessa on ollut museon tilat. Kuvitelkaa, samassa rakennuksessa asuntoja ihmisille, museon tilat ja tämä upea näköalatorni, josta mekin tänä päivänä saamme nauttia. Silloin tämä vuonna 54 oli koko valtakunnan korkein asuinrakennus. No, jos puhumme herra arkkitehti Kalevi Väyrysestä uuden ajan airuena, niin hänhän nimenomaan on suunnitellut muun muassa tuonne. Tuolle näette Kuoppakankaan alueen. Sinne asemakaavan, kun tarvittiin uusia asuintiloja tai kun tarvittiin lisää tilaa sairaalalle, niin hänet kutsuttiin apuun 1960 tekemään lisää tilaa, kun saatiin tänne Kuntainliiton sairaala. Tai jos katsomme tätä kauppakatua tässä näin, joka on, tiesittehän kaikki, valtakunnallisesti merkittävä rakennettu kulttuuriympäristö. 1914, 3. päivä syyskuuta, Sortavalassa herra arkkitehti Kalevi Väyrynen syntyi. Ja minulla, sihteeri Helmi Kosusella, on ollut kunnia koko kesän viedä tää väkeä katsomassa upeita ja uljaita arkkitehtonisia kohteita.
Kiitoksia omastani ja 101-vuotiaan Ikinuoren Varkauden toimikunnan puolesta.